No se Taren juttu on sellainen, että minua ottaa tosi päähän sellainen asia silloin 90-luvulla, kun me oltiin järjestämässä maailmanmestaruusottelu Tarelle Little Holmesin vastaan. Meillä oli sopimus ja paikka oli varattu ja oltiin lehdistötilaisuudessa Kalastajatorpalla. Simo Rantalainen veti sitä. Siellä oli 30 journalistia, TV, lehdistö ja radio paikalla. Ja Simo Rantalainen veti. Ja meillä oli kellonaikaa, sitten piti olla lentokentällä vastaan, kun Lille Holmes tulee. Ja mentiin Brustramin Arskan kanssa lentokentällä odottamassa. Me oltiin ajossa siellä paikalla. Niin jossain vaiheessa tuli kuulutus info, että Tom Sjöberg tulkaa tänne näin. Ja mentiin sitten info, missä oli nootti, että Lille Holmes oli mennyt, hän tulee omalla kustannuksella, kun me oltiin lähettänyt jo lippu hänelle. Niin se ei tullut sillä lipulla, mutta se ilmoitti meille, että hän tulee omalla kustannuksella Helsinki, kun hän ottaa Italiassa välipalan vaan. No, me mentiin pettynyttä takaisin. Kalastajatorpalla kerrottiin sitten lehdistölle tämän homman ja kaikki oli huolipyörän, että mitä tämä nyt on, että mikä juttu tämä on. Oli siellä, sehän on shokki meille kaikille. No siinä kävikin sitten sillä tavalla, Lille Holmes hävisi sillä Italiassa se maailmanmestaruuden. Eli meillä kaatui koko ilta, ei tullut Tarjalle maailmanmestaruus. Ja Tarja oli siihen aikaan toinen tai kolmas maailmanlistalla, Lille Holmes oli maailmanmestari, että se olisi ollut niinku huippumatsi Suomessa, yksi niitä kovempia matseja, mitä me oltaisiin pystytty järjestämään. Ikävä tapaus.